Ja tervetuloa Cafe Board Gamein roolipelien pariin. Mä olen teidän pelinjohtajanne Ilmari ja seuraavaksi taas lähdetään katsomaan, minkälaista tarinaa pelaajien improvisaatio ja nopat meille tänään antaa. Mulla on täällä 4 pelaajaa pöydässä, joten otetaan vielä jokaiselta nimet ja lyhyet fiilikset. Moi, mä oon Antti ja on kyllä tosi jännittyneet fiilikset. Kävi niin mielenkiintoisesti tuossa edellisessä jaksossa, että nyt jännittää, että mitä mun hahmolle on käynyt. Mä oon Aave ja mulla on tosi onnekas fiilis. No mä oon Valtteri ja mä olen kanssa hyvin innoissani ottamaan vastaan kaikki seuraukset edellisestä jaksosta. Ja mä oon Helmi ja mulla on oikein sormet syyhyä, että pääsee vähän taas hiittelemään noppaa. Ja nythän me juuri siihen toimintaan päästään, sillä luvassa on Merheal raudoittajat. Nial, sä puristat suuren peuran sarvia, jotka on täynnä köynnöksiä, joista lähestulkoon on alkanut puhkeamaan pieniä kukannuppuja. Tämä peura on jatkanut läpi yön suurta vauhtia kiertäen vehreää metsää. Ja tämän metsän jokainen puu on yhdistelmä useita eri puulajeja. Sä olet nähnyt maassa käärmeen, jonka selästä linnun nokat laulaa. Sä olet nähnyt jossain ketun, joka on äkkiä livahtanut karkuun ja sen hännänpään kääntyessä sen hännän päästä on katsonut pari silmiä. Ja perässäsi ratsastaa Gustav, hevonen korskuaa kuolaimet tiukalla Gustavin jatkaessa pidemmälle ja pidemmälle puiden tiheiden oksien raapiessa, ja jotenkin jokaisen raapaisun myötä sähähtää pieni kuiskaus, joka melkein kuin pakottaa tai haluaa sua pysähtymään, jättämään jahdin sikseen. Tämän yön ylittävän ajan tämä peura on kierrellyt metsässä koittaen eksyttää Gustavia, mutta sä et ole antamassa periksi. Tämä koettelee kuitenkin sun kestävyyttäsi, joten riittääkö se pitämään sinut edelleen Nialin perässä? Ei riitä, mutta tässä tilanteessa Gustav puskee. Gustavia huimaa tämä kova vauhti ja hän tuntee, kuinka hän meinaa tippua hevosen selästä, mutta hän pitää kahta lujemmin kiinni ja se riittää. Se riittää, Gustav. Sä pysyt perässä, sä katsot, miten nuori Nial roikkuu sinisessä raudottajan takissa. Tuuli tuivertaa hänen ruskeita puolipitkiä hiuksiaan ja isot silmät tarkkailevat ympäristöä. Nial, sä tunnet kuiskaukset, mutta ne tuntuvat pyytävän sua lähemmäs ja lähemmäs, jopa sellaisen transsin kaltaiseen tilaan, missä sun katse kapenee koko ajan vain kohti vehreää pistettä syvissä lehtien keskiössä. Riittääkö sun tahdonvoima säilyttämään oman mielesi kirkkauden? Riittää. Sä pudistat jotenkin päätäsi ja annat ehkä jonkun pienen haraoksan pyyhkäistä sulle pienen viilon sun kalpeisiin kasvoihin ja sä puristat otettas lujemmin. Gustav vielä perässä ja sä vilkaiset Gustaviin. Tämä vanha sään pieksemä soturi on sun takana, pyyhkii vähän rasvaisia hiuksia pois suipponevien korviensa tieltä ja kiristää otetta. Ja nyt tämä peura vaihtaa suuntaa syvemmälle metsään, ikään kuin luopuen ajatuksesta, että hän voisi karistaa Gustavia. Ja nyt te huomaatte ympäristön jälleen muuttuvan. Te näette ympäröivissä puissa muotoja,
Te huomaatte itse asiassa, että teidän ympärillä ei ole pelkästään paksuja kaarnan peittämiä puun runkoja, vaan ohi alkaa vilahdella kaarnan peittämiä ihmishahmoja, jähmettyneitä niille sijoilleen ikään kuin kohottamaan käsiä teidän suuntaan kuin kaarnasta valetut patsaat. Ja näiden patsaiden näkeminen, se saa teidän kaarnan peittämät haavanne syyhyämään, jälleen kerran kasvamaan pikkuisen pidemmälle ja jotenkin sellainen epävarmuus kiusaa teitä. Riittääkö teidän karismanne pitämään teidät lujana? Ei riitä. Vyrmra. Jättikäärme Vyrmra on siunannut myyttisellä onnellaan Nialin, joka on niin keskittynyt tähän uuteen kokemukseen, että nämä ovat vain jälleen uusi painava muistikuva monien joukossa ja mahdollisuus kostaa tämä vääryys. Mutta Gustav, sinä näet nämä hahmot miettien, että mitä käy niille ihmisille, joita rakastat, jos jäät kaarnapatsaaksi tänne. Otat epävarmuuden taakan, miettien sitä kaukaista luotoa, jolla lapsesi odottavat. Niall! Meillä ei ole paljon aikaa! Gustav, pysy perässä. Te alatte lähestyä pikkuhiljaa metsäaukiota, jossa metsä vetäytyy paljastamaan kirkkaiden kukkien täyttämän kedon. Tätä aukiota reunustaa 3 haltijapyhimystä esittävää patsasta, jotka ovat täysin tulen mustaamat. Ja tämä on ensimmäinen kerta, kun te olette tässä vehreässä, luonnon elämää tihkuvassa paikassa nähneet merkin siitä, mitä tämä maa on vielä muutama päivää sitten ollut. Minuarien tulen polttamaa erämaata. Vaan näiden pyhimysten patsaiden vieressä kasvaa tällaisia juuria ja vihreää luontoa, niin kuin se koittaisi takertua näiden kenolleen jääneiden patsaiden luo aivan täysin niihin pystymättä. Mutta keskellä aukiota on se, mikä teidän huomionne vangitsee. Mahtava kuusen, koivun ja tammen risteymä, joka on kietoutunut valtavaksi jättipuuksi, jonka latvassa lehtien ja neulasten alla erottuu puun kaarnaan sulautunut, laiha, lommokasvoinen vanha haltijamies, joka näyttää puristavan sydämensä kohdalla jotain. Puun kaarnaan hänen ympärilleen on piirtynyt merkillisiä, taianomaisia kuvioita ja kaavoja. Ja tämä peura pysähtyy niin, että Niall melkein lennähtää hänen sarvistaan, mutta pysyy vielä selässä. Tämä mies avaa suunsa. Puhe natisee kaikuen kuin kaatuva puu monistuen ympäröivistä puista. Niall katsoo Gustaviin. Gustav, kuuletko sinä tuon? Kuulen. Näkyykö minuareita? Ei näy, mutta tämä otus, Niall koskettaa otusta, jonka selässä hän yhä on. Tämä peura pitkien sarvien kera on nyt täysin rauhoittunut. Se laskee päätä melkein kuin majesteettisesti kumartaen, antaen sun päästä maahan. Niall hypähtää maahan peuran selästä. Tulkaa rauhassa. Metsä se ei... Se on vihamielinen niille, jotka ovat vihamielisiä sitä kohtaan. Niall ojentaa kätensä kohti peuraa ja silittää sen kasvoja. Peura
antaa sun käden hivellä sen turkkia. Ja sitten hän nostaa päänsä ja jää katsomaan teitä lähes kuin odottaen. Gustav näyttää todella epävarmalta. Hän osoittaa varsioustaan joka suuntaan odottaen, että jokin saattaa hyökätä hänen kimppuunsa. Niall yrittää saada Gustavin huomion. Gustav, laske aseesi. Tuo otus tuolla puussa. Ei siellä mitään ole. Sinä olet, kuten tapaistasi on, Taian vallassa. Nyt otat itseäsi niskasta kiinni. Kuulitko mitä se sanoi? Se sanoi, että metsä ei ole vaaraksi kenellekään, ei ole uhka. Hän sanoi, että tämä metsä, hän tietää tästä metsästä jotain, joka näkee sen kylän uhkana, joka tarkoittaa sitä, että tämä taikuus on uhka. Gustav, rauhoitu. Niall yrittää rauhoitella Gustavin järkiinsä. Riittääkö Niallin suostuttelu jäähdyttämään Gustavin tunteet? Riittää. Ainakin hetkeksi näet vähintään taktista arvoa sillä, että rauhoitut. Gustav haparoiden rauhallisesti laskee varsiousensa maahan. Ja kun se jousi laskeutuu maahan, pienet juuren versot kiemurtelevat sen ympärille. Kukkia kasvaa sen viereen. No niin, Gustav. Tule minun mukaani. Niall johdattaa Gustavin kohti tätä jättimäistä puuta, jonka kaarnassa kasvot, jotka puhuivat, ovat. Te astelette tämän suuren puun juureen, tämän haltijamiehen yläkeho, joka on osin muotoutunut puuksi, ja kasvot ovat korkealla teidän yläpuolellanne, vaarallisen kiipeämisen päässä. Lähestyessänne puuta jotenkin tuntuu, että jokainen hengenveto, mitä te vedätte, haisee eri vuoden ajalta. Talvipakkasista syksysateen kosteuteen, kevään kukkiin ja kesän paahtavaan ruohikkoon. Täällähän on aika kaunista, vai mitä? Niinkin kai sitä voi sanoa. Minä en halunnut pahaa kenellekään. Halusin vain korjata sen, mitä minuarit olivat polttaneet. Mitä sinulle tapahtui? Minä sain mahdollisuuden sivun vanhaa kirjaa. Minä yritin sillä nostattaa Taian, joka parantaisi metsän. Se on minun tarkoitukseni. Olen Taeral, Jokivälin kylän entinen parantaja. Pelkiri sentään. Luulitko, että me raudoittajat vain vitsillä sanomme taikuutta vaaralliseksi? Tämä on juuri sitä, mitä me yritämme estää. Sinä rikoit lakia, ja näin kävi. Kaikki kävi niin nopeasti, minä en... Jokin niissä sanoissa... Jokin niissä meni pieleen. Auttakaa minut alas. Missä se on nyt, se sivu? Hän koittaa kankeasti liikuttaa hänen kättään, ja nyt te huomaatte, että se kaarna on kasvanut hänen rintakehäänsä vasten painetun kellertävän sivun ympärille, kuitenkaan pystymättä kunnolla naulitsemaan sitä paikalleen. Anna sivu meille. En pysty liikuttamaan sormiani. Teidän täytyy ottaa se, hakea se. Gustav, kumpi menee? Minä menen. Gustav, tartut siihen kaarnaan. Riittääkö sinun akrobatian taitosi kiipeämään tätä kuhmuraista, vaarallisen näköistä puuta? Gustav on edelleenkin huimauksen vallasta tuosta kyydistä, joten hän joutuu testaamaan tätä haitalla.
Se ei riitä. Pienen haparoinnin jälkeen huomaat Gustav uhan tarttuessasi puun runkoon. Haavasi kaarna alkaa sykkiä sitä vasten ja pian kätesi uppoaa puun kaarnaan haavan lähistöltä. Gustav, mitä kun se sinä puu teet? alkaa imeä Gustavia syvemmälle otteeseensa. Nial. Gustav, älä liiku, pysy siinä. Gustav katsahtaa peuraan, joka on kumartanut päänsä. Nial, huomaat, että peuran katse on noussut tarkastelemaan teitä kahta, tekemättä elettäkään. Nial viheltää peuralle. Tule tänne. Riittääkö Nialin harvinaisten petojen tuntemus kutsumaan tätä peuraa? Ei riitä. Tämä peura katsoo ja näyttää kääntävän hieman päätään, jotenkin tietäen, että ehkä näin on tarkoitettu. Ei näistä elukoista ole apua. Minä tulen sinun luoksesi, käytän kiipeilykoukkuani. Nial käyttää kiipeilykoukkuaan ja yrittää päästä Gustavin luo. Kiipeilykoukku, jota toisinaan myös raudoittajat käyttävät muissa tehtävissään. Riittääkö raudoittamisen kykysi? Riittää. Heität koukun ylös Gustavin viereen ja lähdet kiipeämään puuta myöten, nostaen askeliasi ja kädensijasi nopeasti niin, että sinua tavoitteleva kaarna ei ala muodostua uhaksi, mutta samaa aikaa alat huomata, että puun monet lehdet alkavat havista ja tämä peura kohottaa valtavan päänsä, hyppää 2 jalalle ja samaa aikaa metsän poikki alkaa kuulua valtavaa jyrinää. Lauma jotain on lähestymässä ja puun lehvien ja neulasten läpi alkaa siitä valtava parvi iniseviä hyttysiä, jotka suurena pilvenä pakkautuvat teidän ympärillenne. Samaa aikaa oksat alkavat katkeilla, kun suuri lauma peuroja vyöryy kohti puun runkoa. Ja seuraavassa luvussa meille selviää lisää. Eltrid ja Aurelio, te alatte huomata kauempana vehreydessä, että alatte kuulla jonkinlaista jalkojen ääntä, laukan ääntä ja pian teidät ohittaa metsän eri puolilta valtava määrä peuroja, jotka ovat kaikki juoksemassa kohti metsän keskusta. Tämä haltijaparantaja Filauria teidän vierellä katsahtaa kanssa hämmentyneenä, vetää jousen jänteelle, nuolen jousensa jänteelle, mutta ei näe minkäänlaista uhkaa, ainoastaan nämä peurat, jotka juoksevat jonnekin. Lähdemmekö perään? Ehdottomasti menossa samaan suuntaan, eikö niin? Kyllä, seurataan heitä, mutta varoen. Ja te lähdette juoksemaan. Te huomaatte, että nämä peurat tulee valtavalla massalla, melkein niin kuin vyöryvä vesi. Ja teidän vahvuutta tai ketteryyttä koettelee juosta täällä näiden peurojen kanssa törmäämättä. Vyrmra. Jättikäärme Vyrmran myyttinen onni on suosinut ja Eltrid, sä huomaat harppaavan muutaman peuran selkään, kunnes sä pääset kyytiin asti ja saat valtavan lisänopeuden edeten paljon nopeammin kuin Aurelio ja Filauria, jotka jäävät etäämmälle. Aurelion ketteryys riittää kuitenkin. Ja Aurelio onnistuu väistelemään näppärästi myös tämän haltijanaisen juostessa ketterästi teidän jäljessä. Hänenkin ketteryytensä on riittänyt. Eltrid, sä näet tämän näyn ensimmäisenä, kun saavut tiheämmästä metsästä yhtäkkiä suurelle kukkien täyttämälle aukiolle keskellä valtava merkillinen puu, jonka puolivälissä
tiheän harmaan hyttysparven kynsissä on Gustav ja Nial. Nial pitelee epätoivoisesti kiinni kiipeilykoukusta huitoen hyttysiä ja Gustav näyttää merkillisesti siltä niin kuin hän olisi puoliksi uponnut tämän puun kaarnaan ja huomaat, että nämä peurat, joiden vielä yhden selässä itsekin olet, alkavat kiertyä valtavaksi pyörteeksi tämän puun juurelle, ikään kuin laukaten tällä aukiolla, estäen ketään muuta lähestymästä jalan. Huomaat kuitenkin jokaisen peuran väistävän aukion rajaavia, noen mustaamia haltiapyhimyspatsaita. Gustav, Nial, mitä tapahtuu? Nämä hyttyset, minä en pysty, en pääse. Mä olen jumissa! Ja Gustav yrittää repiä käteensä irti puusta. Riittääkö Gustavin vahvuus tähän? Riittää. Gustav, riuhdot kätesi irti puusta ja samaa aikaa näet, miten täältä peuralauman keskeltä tämä suurin sarvipäinen kuningaspeura kohottaa jalkansa, kuopii maata ja yhtäkkiä näyttää siltä, että häntä on loukattu verisesti ja huomaat Eltrid vielä tarkkoine silminesi näiden hyttysten yläpuolella puun runkoon uponneen vanhan haltiamies hahmon, joka auttakaa huutaa kaiken kohinan yli. Mutta sulla ei Eltrid ole aikaa miettiä, sillä huomaat, että yrittäessään päästä tämän puun runkoa kohden tämä kuningaspeura on syöksymässä myös sinua kohti ja sinun kimppuusi. Aurelio, saavut paikalle näkemään tämän ja aloite on teidän. Aurelio, mitä teet? No, Aurelio tarkastelee tilannetta, koittaa päätellä, että mikä tämä suuri peura kuningas on. Riittääkö harvinaisten petojen tietämyksesi? Riittää. Pystyt havaitsemaan, että tämä voisi olla jonkinlainen tämän taianomaisen metsän osittainen ruumiillistuma vartija, jotain siihen suuntaan, joka nyt koittaa estää ja suojella puuta ja sen latvassa huutavaa puoliksi kaarnaan hälvennyttä miestä. Peurat suojelevat puuta! Polttakaa puu! Ja sama- Gustav alkaa repimään repustaan soihtuja. Gustav alkaa repimään repusta soihtua. Samaa aikaa tämä peura syöksähtää sarvillaan kohti Eltridiä, joka on muiden peurojen selässä. Ja Eltrid, otat syvän haavan, kun nämä sarvet uppoavat kylkeesi ja sinkoavat sinut keskelle näitä muita peuroja, jotka alkavat takoa kohti sinua ja osin olet jäämässä heidän jalkoihinsa. Riittääkö vahvuutesi tempomaan sinut turvaan? Ei riitä, mutta Elrid puskee ja hän suorastaan raivostuu näille peuroille ja riittää. Raivosi voimalla sä kampeat, työnnät, isket, vedät miekan, jotta pääset näiden peurojen ohi ja peräännyt selkä vasten aukion laidalla kohoavaa patsasta, jonka peurat tuntuvat merkillisesti kiertävän. Olet nyt kaukana puun juurelta peräännyttyäsi. Nial on hyttysparvessa, mutta hän muistaa sanat, mitkä hänelle sanottiin miehen toimesta, joka on imeytynyt puun sisään. Ja hän kokeilee olla aivan paikallaan ja antaa hyttysten tulla imemään verta hänestä. Riittääkö tahdon voimasi rauhoittua tämän kaiken mekastuksen keskellä? Kyllä riittää. Asetut rauhallisesti. Se koukku, mikä on tarttunut puuhun, hetkeksi aikaa irrotat siitä, tartut käsinesi kaarnaan kuin vapaasti kiiveten ja hyttyset jättävät merkillisesti sinut rauhaan, kun kiipeät ylemmäs ja ylemmäs runkoa pitkin. Olet ylittänyt puun puolen välin, enää vähän matkaa kohti tätä puun keskellä olevaa hahmoa. Huomaatte myös, että Filauria saapuu metsän laidalle ja kirkaisee. Isä! Meidän täytyy auttaa! Äkkiä! Ottakaa hänet irti sieltä!
ja hän lataa jousensa huomatessaan tämän suuren sarvipäisen peuran ja yrittää ja onnistuu tekemään haavan tähän peuraan, kääntäen hetkellisesti sen huomion, jolloin Aurelio huomaa myös seisovansa hiukan liian lähellä Filauriaa ja tätä valtavaa peuraa, joka nyt ryntää kohti, ja se tekee kauhistuttavan ulvahduksen, joka saa teidät molemmat testaamaan, riittääkö tahdon voimanne. Riittää. Riittää myös Filaurialla. Se pieni pelästyksen hetki on nopeasti ohi, koska adrenaliini tulvahtaa suoniin ja te olette valmiina seuraavaan yritykseen. Ja teillä on aloite. Gustav edelleenkin on ottanut nyt soihdut repustaan, alkanut sytyttämään jokaisen soihdun ja vie niitä taktisiin paikkoihin tämän suuren puun ympärille, jotta se syttyisi liekkeihin. Riittääkö Gustavin raudoittaminen häntä tässä haasteessa? Riittää. Alat sytyttää puuta sieltä sun täältä, mistä ikinä pystyt, edelleen pitäen hatarasti kiinni sen rungosta, välttäen maan lähellä jylläävää valtavaa peuralaumaa. Ja tuli alkaa tarttua puuhun, alat tuntea sen hajut alapuolella, hyttyset kuin suurena pilvenä syöksähtävät kaikkialle Gustavin ympärille, ja Gustav, kestävyyttäsi koetellaan. Gustavin kestävyys riittää ja samalla hän puskee tämän tuskan läpi ja hän huutaa: Nial! Nial, nyt on aika lähteä! Nial kiipeää ylemmäs puun runkoa pitkin. Hän yrittää päästä miehen luokse. Pääseekö? Riittääkö Nialin vahvuus viemään hänet perille, vai käyttääkö hän ketteryyttään? Nial käyttää sopeutumiskykyään. Hän käyttää raudoittamisen taitoa. Nial keskittyy oppimaansa tiukoissa tilanteissa saatuun koulutukseen. Ja se riittää. Ja se riittää. Pääset miehen luokse, näet kaarnaiset kasvot, jotka ovat miltein hajonneet osaksi puun runkoa, niistä pihkaisina tuijottavat silmät, ääni, joka natisee nyt ihan korvasi juuressa. Auta minut tästä pois! Nopeasti! Ota sivu! Ja hän koittaa tarjota sinulle kellertävää sivua, jonka kaarnainen käsi on kangistanut sydäntä vasten. Nial ottaa sivun vastaan. Otat sen rauhassa ja on kuin kaarna hetkeksi heltiäisi, ja samaa aikaa tunnet koskettaessasi sivua, että oma kaarna haavasi sykähtää, ja hetken aikaa kaarna on levitä kehosi poikki. Riittääkö kestävyytesi puskemaan kaarnaa takaisin ennen kuin se uhkaa kangistaa sinut kokonaan? Ei riitä, mutta Nial puskee. Häntä heikottaa, mutta hän yrittää pysyä rauhallisena ja tyynenä, ja se riittää. Viimeisellä hetkellä onnistut kangistamaan jäseniäsi sen verran, että vaikka kaarna ei ole suinkaan lakannut iholtasi, niin se taipuu ja antaa myöten sen verran, että pystyt vielä liikkumaan. Mies yrittää työntyä kohti ja huomaat, että tuntuu kuitenkin siltä, kuin kaarna yrittäisi vetää häntä syvemmälle sisälleen, ja kaarnaan piirtyneet taikariimut ikään kuin sykkivät hänen sydämensä lyönneissä. Nial katsoo näitä kasvoja ja tätä henkilöä, joka pyrkii kaarnasta pois, ja Nialilla on sivu kädessään. Ja samaan aikaa, Aurelio, yrität katsoa mitä Nial tekee, kunnes huomaat valtavan peuran, jonka sarvet lähestyvät rintakehääsi. Yritän väistää tätä peuran iskua. Riittääkö väistämisesi? Riittää. Onnistut hyppäämään ketterästi syrjään, peura sohaisee tyhjää ja koittaa seuraavaksi puskea kohti Filauriaa. Filauria koittaa myös väistää, mutta ei onnistu
Peura tekee häneen syvän haavan ja heittää hänet kauemmas metsikköön. Ja te huomaatte, että hänen kylkeensä tulleen haavan ympärille kasvaa saman tien uhkaavaa, kangistavaa kaarnaa. Eldred ottaa ritsansa ja tähtää sillä tätä peuraa kohti. Mutta ei osu. Kaiken tämän sinua ympäröivän peuralauman keskellä on mahdotonta löytää sopivaa väliä ja osuma jää tulematta. Joten seuraavaksi aloite on yhä teidän. Nial, olet korkealla puun rungossa, sivu edelleen kädessäsi. Katsot tätä miestä, jonka keho ja rintakehä näyttää sykkivän kaarnan alta, samaa aikaa saaden ympäröivät kaarnaan piirtyneet riimut hehkumaan. Auta minut tästä nopeasti irti ennen kuin... Ja puu tuntuu melkein itsekkäästi imevän vanhaa haltijamiestä yhä syvemmälle ja syvemmälle. Tämä sivuko tämän aiheutti? Siinä oleva taikuus, minä luulin osaavani sen, mutta minusta tuntuu, että puu yrittää imeä jotain minusta. Nial ottaa veitsen rauhallisesti kätensä, katsahtaa tätä hahmoa ja pyrkii määrittelemään, missä tämän hahmon sydän on, joka sykkii riimujen tahtiin. Huomaat rintakehän näyttävän vielä riittävästi tutulta, että paikannat syvien hengenvetojen myötä sydämen paikan. Kuulet Filaurian yrittävän jossain takanasi ylös ja huutavan, leikatkaa hänet vapaaksi! Nopeasti! Älä pelkää, minä leikkaan sinut nyt vapaaksi, sanoo Nial ja rauhallisesti työntää veitsen kohti sydäntä ja sen läpi. Näin tehdessäsi kuulet, miten isä päästää syvän puun murtumista ja kaatumista kuulostavan huutavan narahduksen ja samaa aikaa nämä kaikki peurat sieltä puun juurelta sinkoilevat eri suuntaan niin, että kaikkien, jotka ovat juurella, Eldred ja Aurelio, riittääkö teidän vahvuutenne tai ketteryytenne väistämään peuroja niiden syöksyessä? Riittää. Te väistätte täpärästi ja samaan aikaa hyttyset vetäytyvät sellaiseksi ikään kuin kuoreksi Gustavin ympärille yrittäen imeä häntä kuiviin kuin pakonomaisessa tarpeessa saada jonkinlaista elinvoimaa. Riittääkö Gustavin kestävyys? Riittää. Gustav kiipeää nyt näihin syttyneisiin kohtiin ja menee savun taakse piiloon. Ja hyttyset löytämättä etsimäänsä alkavat ropista kuolleina alas samaan aikaan kuin peurat kaikkoavat ja tämän puun vehreät latvat alkavat tummua ja lakastua ja... Minä en tarkoittanut... Ja Nialin tikari irtoaa rinnasta. Valtava punainen väri leviää tämän miehen poikki. Se on sakeaa, melkein kuin puun mahlaa enemmänkin kuin verta, mutta miehen pää notkahtaa kuolleena alas ja samaa aikaa puu jyrähtää ja Gustavin ja Nialin vielä ollessa sen päällä se lähtee kaatumaan voimallisesti. Riittääkö teidän akrobatianne välttämään valtavaa vaarallista iskua kohti maata? Nial käyttää sopeutumisen taitoaan ja käyttää kiipeilykoukkuaan testaten raudoittamisen taitoaan. Ja se riittää. Gustavilla ei riitä, koska häntä edelleenkin huimaa, mutta hän on tässä tilanteessa täysin uupunut ja hän puskee vielä eteenpäin toivoen, että se riittäisi heittämään hänet suojaan. Hän antaa kaikkensa. Ja se riittää.
Te molemmat onnistutte täpärästi suojautumaan puun jykevämpiin osiin, kääntämään itsenne pois kohti maakosketusta, mutta silti jysähdys ravistaa teidät irti ja te lennätte maahan, multaa suussanne, hiuksenne täynnä näitä kukkasia ja oksia, ja samaa aikaa viimeisetkin peuralaumat alkavat kaikota. Ulvoen ja kääntyen te huomaatte kuitenkin, että tämän kuningaspeuran sarvet tuntuvat kasvavan suuremmiksi ja pian hänen selkärankansa alkaa kasvaa uusiksi sarviksi läpi hänen ihonsa, kun metsä on käymässä viimeiseen epätoivoiseen iskuun teitä kohden, vaikka maa ympärillä lakastuu. Juuri kun Niall on ehtimässä nousta, niin Filauria nousee. Minä arvasin, te olette hirviöitä! Ja hän vetää jousen kohti Niallia ja onnistuu osumaan. Niall, otat haavan jousen lävistäessä olkapääsi. Ja samaa aikaa toisaalla tämä peura kääntyy kohti katsomaan, näkien Aurelion lähellään ja yrittäen iskua. Aurelio jälleen koittaa väistää peuran iskua. Riittääkö? Ei valitettavasti riitä. Aurelio, takerrut tämän peuran sarviin. Ei riitä tekemään haavaa, mutta jäät sarviin jumiin, kun peura painaa sarvillaan sinut maata vasten, yrittäen survoa veitsen teräviä piikkejään yhä syvemmälle. Gustav ottaa pitkämiekkansa ja lähtee juoksemaan peuraa kohti. Iskee, jos kerkeää. Gustav haparoitua jaloilleen on iskuetäisyydellä juuri ja juuri. Mutta Gustav on nyt uupunut, joten tämäkin on nyt haitalla. Mutta se riittää. Se riittää osumaan, peura ulvahtaa. Saatuaan haavan hänen kaulansa alle tähän vehreään naavaparran ja turkin lomaan. Eltrid, katsot tätä kaikkea hyökkäystä Nialiin. Gustav on peuran kimpussa, Aurelio sarvissa. Mitä teet? Eldrid juoksee miekkansa kanssa kohti näitä muita. Kyllä. Juokset heitä kohti. Mitä aiot tehdä? Eldrid yrittää iskeä miekkansa tähän peuraan. Eikä onnistu. Miekkasi menee harhaan, koska peura kääntää juuri sillä hetkellään päätä. Raahaten maassa Aurelion kohti miekkasi terää ja saat juuri pysäytettyä ennen kuin teräsi lävistää Aurelion kasvot. Ja peura käyttää vielä sarviaan siihen, että hän syöksähtää kohti miekkasi terää, tehden Aurelion haavan sarvissa kiinni olevan Aurelion upotessa osaksi miekkaasi. Ja teillä on aloite. Niall, katsot Filauriaa. Haltija saasta, sanoo Niall. Ja lähtee kohti juoksemaan tikarit kädessä kohti tätä haltijanaista. Sinä olet murhaaja. Osuu ja tekee haavan. Upotat veitsesi tähän naiseen hänen kylkeen. Hän on jo yhden haavan ottanut ja tämä seuraavakin tuntuu saavan hänet lähelle kriittistä tilaa, jolloin näet, miten tämä nainen tarttuu johonkin hänen nahkaisen pukunsa alla ja vetää esiin käärön, jonka reväyttää auki. Kuulet muutamat viiltävät taianomaiset sanat ja pian hänen koko kehonsa nytkähtää, kun luut ja iho rusahtaa epämääräisesti yhteen. Pieni lämmin valon välähdys, huokaus, jonka mukana tulee vähän verta ja mikä ikinä loitsu se on ollut, se on kuronnut hänen kehonsa väkivaltaisesti umpeen. Ja samaa aikaa Aurelio edelleen tämän peuran sarvissa. Tämä peura heilauttaa Aurelion poispäin Eltridin miekasta. Eltrid, riittääkö vahvuutesi pitämään miekan kädessä? Riittää. Vedät miekan irti Aureliosta. Tämä
peura heittää Aurelion tehden häneen syvän haavan. Aurelio rämähtää puuta vasten, kierähtää sieltä maahan. Gustav keskittyy ja muistaa 3. säännön. Mitä vain tapahtuukaan, ensimmäisenä taikuuden lähde tuhotaan ja hän hyökkää edelleenkin pitkämiekalla suuren peuran kimppuun. Ja osuu. Se on syvä haava. Painat miekkasi suurella voimalla syvälle ja huomaat, että miekkaasi vastaan ja sen ympäriltä ihosta alkaa ryöpytä sarvimaista luuta, joka koittaa tarrautua ihoosi viimeisillä voimilla, kun tämä peura ulvahtaa kuolin huutonsa. Mutta riittääkö ketteryytesi vetämään kätesi pois, koska huomaat, että samassa valtavana sarvimaisen luun räjähdyksenä tämä peura sykähtää valtavan pilven ympärillenne. Gustav on edelleenkin huima, joten haitellaan. Ja se ei riitä. Gustav, otat syvän haavan iskeytyessäsi maahan, kasvot täynnä luun siruja, mutta tämä peura kaatuu maahan kuolleena. Ja Eltrid, olet siinä Aurelio maassa, näette miten Filauria seisoo ehjänä hieman loitsusta höyryten Nialia vastapäätä. Maski! Käyttäkää maskia! Nial huutaa. Aurelio lähtee juoksuun. Ottaa rautamaskin vyöltään ja koittaa saada sen. Riittääkö raudoittamisen taitosi tähän vaaralliseen yritykseen? Riittää. Aurelio syöksähtää tätä haltia naista vasten. Hän ehtii liian myöhään huomata kädessäsi tumman, rautaisen, pihtimäisen maskin, joka iskeytyy kuin karhun rauta hänen kasvoilleen. Sen piikit uppoavat hänen leukaansa, kangistain sen paikalleen, jättäen hänelle vain pienen mahdollisuuden voihkia, mutta ei enää lausua kokonaisia taikasanoja. Ja tämän maskin kautta painatte tämän naisen rimpuilemaan maahan ja Nialin ja Eltridin avulla onnistutte iskemään kahleenne paikoilleen ja vaara on ohi. Samoin kuin on tämä luku. Metsä alkaa hiljalleen kellastua teidän ympärillä, kuin siihen olisi laskeutunut syksy vain muutaman hetken aikana. Lehdet alkavat irtoilla ja laskeutua kevyenä sateena tämän aukion ympärille. Kukat lakastuvat rahisten teidän jaloissa ja te tasaatte hengitystä katsoen kuollutta, luiden irvokkaasti muovaamaa peuraa, valtavaa kaatunutta puuta, joka rikkoo aukiota, kaataen mukanaan yhden patsaista, jonka viereen te olette kaataneet Filaurian, haltijaparantajan, joka nyt rimpuilee, raudoittajien rautainen maski ja kahleet käsissään. Häneltä on tippunut käärö vain pienen kädenojennuksen päähän. No niin, sanoo Nial ja pitelee haavastaan kiinni. Nyt me näimme, mikä tämän parantajan todellinen luonto on. Ja nyt me toivottavasti tiedämme, mitä meidän pitää tehdä. Aurelio kyykistyy tämän kääreen puoleen. Nostaa sen sormenpäillään varovasti. Se näyttää olevan käärö, jossa on haltijakieltäkin vanhempia kiehkuraisia riimuja, muinaista kieltä, jolla vain taikuus kirjoitetaan. Ja tässä on jonkinlainen taianomainen kaava, joka melkein muistuttaa sua Rovenan imperiumin ruumiin avauskaavoista. Mitä me tällaisilla teemme? Ne me tuhoamme. Näin ajattelinkin. Aurelio tarkastelee sitä vielä ja kantaa sen sinne kytevän puun juureen.
Tuli tarttuu siihen nopeasti niellen sen ahnaasti vain tuhkaksi, joka ei voi enää satuttaa ketään. Gustav kävelee rauhallisesti kahlittua haltijaa päin. Te ette tiedä, mitä te olette tehneet. Hän mumisee maskin alta. Hän lyö haltijalta käden poikki käsiartefaktista ja hän vetää maskin irti repien haltijan naamaa kieli taikuuden loitsemisesta ja pää vahingoittamisesta ja hän mestaa haltijan. Veri leviää näille lakastuneille kukkasille ja pieni lammikko tummanpunaista kasvaa tämän kuolleen naisen alle. Gustav, mitä minä sanoin? Niin kuin sanoin, me emme täällä mestaa syyttömiä, mutta me olemme täällä tuhoamassa taikuuden ja niiden käyttäjät. Tehdään niin kuin sinä sanot. Tämä puu, onko se varmasti tuhottu? Mitä sinä näit Niall siellä ylhäällä? Onko se henki, haltija imeytynyt puuhun, onko se nyt tuhottu varmasti? Minä näin sykkiviä riimuja ja sykkivän sydämen, jonka puhkaisin tikarillani. Ja minä näin sivun, joka imeytyi miehen mukana puuhun. Mutta samalla Niall pitää palloksi rypistyneen sivun kädessään ja laittaa sen taskuunsa. Puu on tuhottu. Ei enää vaaraa. Selvä. Entäs te kaksi, oletteko kunnossa? Raportti. Sain haavan, syvän haavan, mutta ei sen pahempaa. Parannusta vaille valmis. Kuten näytätte tekin olevan. Kyllä. Näyttäkääpäs niitä haavojanne, niitä kaarnahaavoja. Miltä ne näyttävät nyt? Gustav avaa nyt ihan repaleiseksi menneen nahkapanssarinsa. Ja Gustav, Eltrid, ehkä jopa Niall näyttävät oman haavansa. Kyllä. Ja te huomaatte, että se kaarna on kovettunut pieneksi kerrokseksi, joka rapisee pois pelkästä kosketuksesta, jättäen taakseen parantuneen arven. Näyttäisi siltä, että uhka täällä on ohi. Hyvää työtä kaikkiin. Niall kävelee kohti haltijapatsaita. Hän katselee niitä ja yrittää saada selvää, että mitä ne ovat. Katsoessasi näitä patsaita, riittävätkö myytit ja legendasi tunnistamaan niissä enempää? Riittää. Niall pystyy tunnistamaan, että nämä 3 patsasta ovat 3 ensimmäistä haltijaa, joita muut haltijat palvovat pyhimyksinään. 2, jotka ovat jääneet seisomaan, esittävät veljeksiä, jalohaltijoiden suvun aloittaja Erionia ja pimentohaltijoiden suvun aloittajaa Kylmää Naijaria. Ja kaatunut, puun alle jäänyt, murtunut patsas esittää heidän tietoa varjelevaa siskoaan, Celestilia, ja pieni, vähän C-kirjainta muistuttava riimu on kaiverrettu tämän patsaan jalustaan, ja katsoessasi sitä pystyt myös muistamaan tässä teidän mestaamassanne naisessa hänen kaulastaan pään myötä pudonneen amuletin, jossa on sama riimu merkkinä. Niall kävelee kohti ruumista. Mikä tämä on? Hän ottaa amuletin käteensä. Näyttäisi olevan haltijoiden jonkinlainen symboli. Tunnistaako Gustav symbolin? Gustav, riittääkö tietämyksesi myyteistä ja legendoista? Sinulla on etu haltijataustasi takia. Riittää. Tunnistat
Celestilin symbolin, jota varsinkin tieteitä ja taikuutta ja historiaa tutkivat haltijat kunnioittavat. Hän on todennäköisesti kuuluu Celestilin seuraajiin. Ja meidän on parempi raportoida tästä, koska tästä saattaa tulla vielä ongelmia raudoitteille. Selvä. Ja te alatte tekemään lähtöä metsän keskeltä. Palaatte matkan tämän lakastuneen metsän läpi pieneen jokivälin kylään. Ylitätte kahlaten tämän joen ja silmänne osuvat tältä parantajalta tyhjilleen jääneen sen mökkiin, jota tällä hetkellä tonkii Kruununkaartin kapteeni, joka näyttää kävelevän ja toimivan täysin moitteettomasti. Vain nahkaharniskan alta paljastuu kaulalle ulottuva arpi, joka on parantunut kuin taian seurauksena. Ja vierellä holvipappi kyttyrässä harmaan kaapunsa alla tutkii jonkinlaisia kirjeitä, jotka on epäilemättä juuri anastettu tästä mökistä. Pysähtykää siellä. Joo, kyllä. Pistäpäs nyt tavarat alas. Joo, ei. Hän tarjoaa niitä sinulle. Olin vain teitä varten. Olimme otsanne kädestä. He olivat taikuuden käyttäjiä. Tämä on nyt raudoittaja aluetta. Kyllä, tietysti. Ja tää Kruununkaartin kapteeni tekee saman tien teille kunniaa ja poistuu sivulle valmiina palvelemaan, mutta kaukana häiritsemättä teitä. No okei. Minä tarvitsen nyt Aurelio, menet sisälle. Sinä tiedät näistä asioista. Mitä minä etsin? Mitä vain taikuuteen liittymään. Jos on muita artefakteja, kääröjä, mitään muuta tällaista. Nial auttaa sinua. Ihan niin kuin sinä haluat. Näin minä haluan. Ja Eldrid, minä tarvitsen sinua nyt pysymään tässä oven edessä ja seuraat tarkkaan jokaista ohikulkijaa. Näyttääkö he siltä, että heitä kiinnostaisi tai olisivat tietoisia tästä asiasta? Jos heillä on jotain muita taikuuden käyttäjien ystäviä, tuttuja, niin meidän täytyy saada se selville nyt. Selvä. Minä luotan sinun tässä. Olen luottamuksen arvoinen. Minä menen kirjoittamaan raporttia ja Kivinokka lähettää sen. Toimikaa. Ja Eldrid, mitä havainnointisi huomaa, kun jäät mökin ulkopuolelle Aurelion ja Nialin jatkaessa sisään? Havainnointini ei riitä mihinkään. Katselet ympärillesi, mutta Eldridia huimaa ja hän puskee, sillä hän haluaa todella auttaa. Ja hän onnistuu. Huomaat, että tämä Kruununkaartin kapteeni näyttää puristavan jonkinlaista kirjettä, jota hän koittaa painaa jotenkin vailla katseelta laukkuunsa. Niin. Onko sinulla siinä jotain? Anna se tänne. Minulla tässä se on minun omani. Anna se tänne. Hyvä on. Hän ojentaa sen vastahakoisesti. Eldrid nappaa kirjeen. Luet pientä kirjekääröä, jossa lukee: muistakaa, että tarjoukseni on edelleen voimassa. Voisitte tehdä paljon hyvää Davrenin tornilla. Toivottavasti käärö ja sivu ovat riittävä maksu rohdoistanne. Vanhaa tietoa on nyt tärkeämpi suojella, enemmän kuin koskaan. Muistakaa näinä kylminä aikoina, pieninkin toivon kipinä voi sytyttää liekin, joka lämmittää. Celestil teitä varjelkoon. Ja se on allekirjoitettu vain N-kirjaimella. Minä vain huomasin sen ja aion viedä sen tuolle toiselle raudoittajalle, siksi minä näin sen Minä en tuolla. usko sinua. Sinä jäät nyt tähän. Ja Eldrid ottaa hänestä kiinni. Aivan selvä. Nial, Aurelio, mitä teidän etsimisenne jompikumpi voi suorittaa teon edulla? Riittääkö se paljastamaan teille?
Vyrmra. Jättikäärme Vyrmra on suosinut teitä onnellaan ja te onnistutte löytämään haltiakielisen kirjan, jota Aurelio osaa lukea. Kirjan kannessa lukee luonnon taikuuden ensiaskeleet. Lisäksi löydätte muutamia Celestil-rukousnauhoja sieltä täältä. Sekä parantajana, Aurelio, sun katseeseen osuu tällaista punertavan näköistä jäkälää, jonka tiedät veriruohoksi, joka voi syötynä ennen kamppailua estää kriittisen tilan, joskin se on usein keholle kova rasite. Mitä tämä kaikki on? No, en aio luetella nyt aivan kaikkea, mitä täällä on, mutta tämä, veriruoho. Tiedätkö, mitä se on? Enkä välitä. Onko sitten. täällä mitään, mikä olisi meille hyödyllistä tai josta saisimme lisätietoa? Ei näytä ainakaan siltä. Niinpä tietysti. Aurelio pistää sen kirjan omaan laukkuunsa vaivihkaan. Näin tapahtuu ja te palaatte ulos Eltridin luokse. Tällä oli vielä tämmöinen kirja. Tässä kirjassa puhuttiin kääröstä ja paperista ja toivon kipinästä. Kirje. Tässä on selkeästi puhuttu jostain taikuuden saamisesta takaisin, joku taikuuden toivon kipinä. Minä en luota häneen. Kenties Lähtee kapteenin luokse. Oletko sinä 4 portin eli holviuskonnon jäsen? No, kaikkihan aina välillä holvissa käyvät. Minä vain, tämä kirja, minä löysin sen teitä varten. Niinkö? Haluatko mennä pikavauhtia kaikista 4 portista kohti vanhuutta ja lopullista kuolemaasi? Tee Edulla suostuttelu, jolla ehkä saat hänestä vielä lisää. Onnistuu. No, hyvä on. Minä kävin Davrenin tornilla, olin hakemassa sieltä huoltotarpeita. Tällainen huppupäinen puolihaltija antoi minulle jotain lisää tavaraa ja maksoi hyvin, että tuonne mökkiin. Ja siinä mukana oli tuo kirje. Minä en silloin ajatellut sitä sen enempää, mutta ajattelin tietysti teille tuoda tämän kirjeen nyt tässä kohtaa, kun sitten kävi ilmi, että he olivat tietysti noitia ja velhoja ja kaikkea sellaista, kun paransivat minut. Silloin vasta sain tietää, en tiennyt heistä sitä ennen. Ja olisin kertonut teille heti, mutta en löytänyt teitä. Sinä yritit piilotella tätä kirjettä meiltä. Ei tietenkään, mutta hänen sanansa eivät riitä vakuuttamaan. Ei, minä toin sen teille. Ja kerroin nyt teille, mitä tiedän. Siinä kaikki. Davrenin tornilla oli se joku huppupäinen tyyppi. Se on... Varmaan voisitte kysyä häneltä sitten lisää. Davrenin tornilla huppupäinen tyyppi. Niin se kyllä kaupunki ihan rannikolla muutaman päivän päässä. Aivan niin. Erittäin hyödyllistä tietoa. Vai mitä, Eldrid? On toki. Ja Aurelio, mitäkö sinun mielestäsi pitäisi tehdä valehtelijalle ja petturille ja taikuuden suojelijalle? Ei, minä en suojele taikuutta. Minä olen puolustanut täällä taikuudelta tätä onko kylää. sinulla johtajaa tässä kaupungissa? Vouti kuoli ensimmäisessä hyökkäydessä, joten kai sit hän katsoo sitä vanhaa holvipappia. Hormund on kaiketi meidän johtajamme vanhimpana ja pappina. Kenties kysymme Hormundilta. Kysytään. Mitä, Hormund, teidän kylässänne, joka uskoo kohti kuolemaa vääjäämättä marssimiseen, mitä teidän kylässänne tehdään pettureille? No, ehdottomasti heidän on maksettava korkea hinta petoksestaan. Jos se on taianomainen petos, niin minä jätän tietysti sen teidän päätettäväksenne, mutta häpeä puu, sormia poikki, varkailta kättä poikki ja sitten jatkakoot eteenpäin, elleivät ole tehneet hirsipuuhun vieviä rikoksia. Aivan niin. Olen samaa mieltä kanssasi. Jatkakoot
eteenpäin, Niall sanoo, ja tulee lähemmäs kaartin kapteenia. Jatkakoon eteenpäin niin nopeasti kuin pääsee. Ja silloin Niall ottaa tikarinsa ja lyö sen suoraan kaartin kapteenin sydäntä kohti. Nopeasti. Ja kaartin kapteeni lyhistyy niille sijoilleen. Tämä pappi kalpenee, mutta nyökkää niukasti Niallin ja teidän suuntaan. Johtajat tuntuvat täällä olevan hyvää laatua. Tarvitsisimme itsekin ryhmäämme tällaista johtajuutta, luulen. Mutta hän taitaa olla vähän liian vanha. Ja Gustav on kirjoittamassa raporttiaan. Muut raudoittajat saapuvat paikalle kertomaan kirjeestä ja pian teidän raporttinne saa uusia sävyjä, koska seuraava uhka, kenties syy näiden kääröjen ja sivun päätymiselle tähän pieneen kaupunkiin, se syy saattaa olla Davrenin tornilla ja teidän on sammutettava se kipinä ennen kuin se sytyttää sodan liekituudelleen. Ja siitä me kuulemme lisää ensi kerralla.